vartioi Raumalla Ukko-Pekka Luukkonen, jolle merkittiin peräti 40, kun voitti tuon kamppailun 4-1. Salmio kääntää maalin kulmalle ja JYP johtaa 1-0. Loistava alku vierasjoukkueelle. Sieltä päästään kiekko puttaamaan Samuel Helenius. Ensimmäistä kautta liigassa pelaava vasta 17-vuotias hyökkääjä jatkaa erinomaista virettään. Maali toiseen peräkkäiseen otteluun ja se on koko kauden kolmas osuma. Samuel Helenius, mitä yksi on pelattuna ottelun avauserää, kun JYPin kolmosketju iskee. Nyt menettää Ibrahimov. Ja näitä tilanteita on jo tarjollut. Tässä on paikka. Karejev torjuu edelleen kiekkoon pelattavissa. Siinä pääsi Severi Lahtinen hakemaan jo JYPin 2-0 johtomaalia. 1,5 minuuttia ottelun avauserää jäljellä. Kyllä on. Nyt se kai voidaan sanoa, kun tässä on useampi esimerkki, niin TPS:n avauspelaaminen. Se on ollut tänään kyllä tähän mennessä surullisen huonoa. TPS iskee alivoimalla vastaan. Näin tulee Janatuinen. Janatuinen nyt menettää Rooma mailansa. Ja tähän iskee TPS kiinni. Tässä on paikka ja Janatuinen tasoittaa. Tasoittaa pelin alivoimalla 1-1. Joten JYPin vaikeudet ylivoimalla jatkuvat. Liigan toiseksi heikoinen. Ylivoimajoukkue ainoastaan yksi tehty ylivoimamaali tällä kaudella. Tämä on jo tämän kauden toinen päästetty alivoimamaali vierasjoukkueen JYPille. Joel Janatuinen, kauden avausmaali ja koko kauden toinen tehopiste 25-vuotiaalle espoolaislähtöiselle Espoon palloseuran kasvatille. Rafkin loistava levitys, mikä torjunta Veini Vehviläiseltä. Onko todella niin, että hän saa kilpikäteään eteen? Hieman se siltä näytti. Siinä oli lähellä välittömästi TPS:n 2-1 johtomaali. Nyt ajaa itsensä tilanteesta ulos Kalapudas. Isakov hakee ilman Veiviä, tämän näki jo. Ei nyt ihan eilisessä lehdessä, mutta kyllä näytti upealta. Vehviläinen haisteli tämän. Oliver Boom oman maalin takana, levittää siihen viereen. Lajunen, loistava avaus takaisin, Ivan Wenger. Läpi ajossa Wenger kääntää, missä on kiekko. Vehviläinen pitää patja jäässä, kovaa survomista. Edelleen taistellaan ja lopulta vihellys kuuluu. Vehviläinen kestää JYPin maalilla. Olipa hieno hyökkäys ja nyt sitä kauan odotettua vahvaa avauspelaamista. Ville Lajuselta loistava pystysyöttö, Ivan Wenger pelaa keskialueella erinomaiseen vauhtiin. Pääsee haastamaan Veini Vehviläisen, mutta Vehviläinen saa pidettyä vasemman patjansa jäässä. Tässä nähdään vielä hyvä tone yhdysvaltalaisen harhautukset. Hienompi on vielä Vehviläisen torju. Sitten vaihdetaan laukoja järjestystä. Neljäs laukoja pari seuraavaa miestä kaukaloon. Ruslan Ishakov, 20-vuotias Moskovan Dynamon kasvatti. On taitava pelaaja ja nyt nähdään mitä Ishakov tässä keksii. Näppärästi käyvät kädet. Ei mikä maali. Ai mikä maali. Ruslan Ishakov hassuttaa Veini Vehviläisen. Ja nyt on sitten JYPin onnistuttava. Muuten homma ratkeaa. JYPin seuraava laukoja on Jerry Turkulainen, joka kertaalleen laittoi jo kiekon pussiin. Armoton vihellys Turussa. Turkulainen tulee eikä onnistu. TPS katkaisee. 3 ottelun mittaisen tappioputkensa. Se voittaa tänään Jyväskylän JYPin. Kotiottelussa voitto.